Morjesta kaikki! Kiitti Karita Sarvanko. Nyt alkaa valmistelut tähän haasteeseen, jonka ilolla otin vastaan. Lähdetäänpä katsomaan kohta, mitä Taisto sanoo tästä haasteesta. Taisto! Lähdetäänkö hommiin? Lähdetäänkö hommiin? Niin. Ja laitetaan meille tänään päälle pohjat ja turpareet. Näin, kukkahattu täti suorittaa täällä haastettaan. Weird kukkahattu täti. No niin. Ja sitten tulemme Taiston kanssa valitsemaan B-C:n. Taisto valitsee minulle B-Taisteen. E valittiin. Tällä kertaa. Ja kuvaaja niin herra Hakkarainen. Ja kuvaaja Taisto. Auttaisitteko hieman pillin kanssa? Ja tästä syö. Herra Hakkarais, kolalimonadi on tyhjennetty ja nyt on aika minun laittaa haaste eteenpäin ja minun haaste lähtee Katariina Laukkanen, Rosieron kanssa. Voitte tehdä haasteen. Ja sen lisäksi minä haastan Haapakankaan perheen. Male ja Mika, keksikää jotakin mukavaa. Ja sitten terveiset vielä Kestilään. Leena Löhjönen, Veikkalan ratsastuskoulu. Nyt on sun vuoro näyttää, mikä on sun haaste. No niin, kiitoksia. Ja Taisto lähettää kaikille heppoille kans haasteen, että syökää porkkanaa. Kiitos. Kukkuu, kertakin elämän päälle vielä. Nyt lähdettiin pappoleihin. Kertaa loppuun.